Janne Kuokkanen, perjantaina nimet paperissa ja tänään jo ensimmäinen ottelu edessä. Mikä fiilis päästä pitkästä aikaa pelaamaan? No tosi mukavaa, että kyllä se on puoli vuotta mennyt ja kovasti odotettu, että milloin pääsee seuraavan kerran pelaamaan ja nyt se vihdoin tapahtui, niin tosi innolla. Vähän taustoja tuosta sun lainasopimuksesta ollaan saatu seurajohdon puolella, mutta mitä ajatuksia sulla itsellä on tästä ratkaisusta? No kyllä, kun noin pitkä tauko tulee noista peleistä, niin on se mukavaa päästä pelaamaan ennen kuin sitten tulee lähtö tuonne rapakan taakse, mutta erittäin kiitollinen on tästä mahdollisuudesta kyllä Kärpille, että mukavaa päästä pelaamaan. Oot harjoitellut tämän joukkueen kanssa alkusyksyn, kuinka luontevaa oli hypätä tuonne joukkueen arkeen mukaan, kun tuo sopimus syntyi? No tosi helppoa, että kaikki tuttuja naamoja ja tunnen kaikki tältä periaatteessa, niin sitten että oikein helppo oli tuohon mukaan sitten hypätä, että innolla autan, että pääsee pelaamaan myös. Edellisestä kerrasta Kärppien paidassa on varmaan hyviä muistoja. Miten hyvin muistat tuon tähän asti ainoa liigapelissä? No hyvin muistan, että siitä on hetki on vierähtänyt, mutta mukava peli oli ja Lahdessa oli ja voitettiin, että se oli oikein mukava muisto. Ja omakin peli taas kulkee ihan hyvin. Ihan hyvin kulki. Edellisestä ottelusta vierähtänyt tosiaan yli puoli vuotta. Miten tuommoinen pitkä tauko vaikuttaa pelaajiin? No se kyllä henkisesti on vähän rankkaa, että kyllä siinä vaan odottaa, että milloin tapahtuu. Ei oikein selkeää tietoa vielä, että milloin oikeasti alkaa, että siinä kyllä ei muu auta kuin pitää itsensä kunnossa ja reenata vaan kovasti ja odottaa sitä päivää, kun tietoa alkaa tulemaan, että ei siinä oikein muuta auta kuin pitää vaan itsensä kunnossa. Ensimmäinen peli tuon tauon jälkeen luvassa tänään, laitetaanko kaasu heti pohjaan vai lähteekö se pelituntuma rakentumaan sitä pikkuhiljaa? No kyllähän täysillä aina lähdetään pelaamaan, mutta puoli vuotta on kyllä kuitenkin pitkä aika ilman pelejä, että siinä voi hetki mennä, että kunnolla pääsee tatsiin kiinni, mutta katsotaan.